houkuttaa sitten Hauhtosen antaa kulmaan. Jälleen tulee IFK jäähy. Nyt on IFKlla tuska päällä. Kiekkoon viivasta lähtee veto, Tengratin veto, Kukkonen. 6. pelaaja tulee, kun Bengström on pois maalisuulta. Viuhkola, Tengrat ampuu ja maalin! Tenki tekee läksiäsmaalin ja tätä hän haluaa tuulettaa faneilleen. Peter Tengrat. Tästä yleisö tykkää. Peter Tengrat pääsee tekemään maalin ja IFK käy kuumana. Pasi Saarinen on erittäin kuumana ajassa. 52-59. Päädystä ulos näyttää Henriksson Pasi Saariselle. 52-59. Pasi Saarinen lähtee päädystä ulos. Pääty auki. Pasi Saarinen pois kaukalosta, sieltä aukeaa pääty ja näin sitten IFK-pakki pois kaukalosta. Saarisen mailan kappaleet ovat tuolla nurkassa. 5-2, 5-9. Kuusi-1. Peter Tengrat pommittaa. Tehoketjuna kärjessä. Fennia-ryhmä. Näin kuulette ehkä taustoista, kun yleisö...